No niin, se olisi oikein hyvää iltaa ja iltapäivää tai iltaa, miten sanotaan, että kello on 5:30 tossa. Ja mä lähdin vähän testaileen kahta mikroa. Mulla on nyt testissä tämmönen mikro. Sitten on meidän vanha sotaratsu on tässä. Mä jo tässä testailin, eli se oli ensiksi tällä puolella, että lähteekö, rätkiikö sähköt. Tai meneekö noin pistorasiasta sähköt, että lähtee tietokoneet ja noin sammuu, kun mikroa käyttää. Ja mä tässä jo testailin pikkusen mikroa, että ei tapahtunut mitään, että täällä olisi mennyt noin olisi täältä lähtenyt tietokoneesta olisi mennyt noin sähköt mennyt siitä ja pistorasiasta menee sähköt, niin ei ainakaan nyt hyvin näyttäisi toimivan, siellä pyörii meikäläisen Karjalan piirakat, ton verran pistin virtaa siihen. Näyttävästi toimii hyvin, hyvin mikro toimii. Lämmittää mukavasti, sitten meillä on syönnissä testissä nyt olisi tällaista, kun ei parempaa ollut kaupassa. Me otettiin Joo. Noi, ei täältä mennytkään mitään, kaluilta se teki viimeksi. Kyllä tuli lämpimät. Hyvin tuli lämpimät. Mm-hmm. 5/5 tuli Karjalan piirakat lämmitettynä mikrosta. Tällaista. Ja sitten meillä on myöhempään testiä varten. Olis sitten Pohjolan tällaisia. Testataan jossain vaiheessa sitten tämmösiä. Niillä on omat pyörykät. Näin. Mutta katsotaan tässä sitten, että minkälaista on sitten toi taas tosta toi keittelin pikakahvia. Maistellaan sitä Atrian tätä punajuurisalattia. Voin sanoa, että ei ole niin hyvää kuin saarioiste. Kyllä saarioiste on parempaa. Kyllä tääkin menettelee. Mutta ei tässä sen kummempaa, että näillä mennään eteenpäin. Nyt on hienosti on saatu lattiat pestyä ja imuroitua ja kaikki on 5/5. Muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.